Jari Pärhä ja ollaan tässä Orimattilan Pennalassa meidän kiviainesalueella. Ja tällä hetkellä valmistetaan betoniteollisuuteen sepeleitä. Siellä on Metson 120 E-leuka ja 330 GPSE jälkipää ja sitten 4.10 piipoveri seula, millä jaetaan lajikkeet. Tulee 0,3 tuhka ja 3-6 hiekotussepeliä ja 6-12 ja 12-16 betonitehtaille kiviä siitä massan sekaan. Jo meillähän on nyt 12 vuotta ollut Metson koneita, että ensimmäinen 106 leuka tuli 2013 ja sitten tuli tarve vähän päivittää isompiin, niin 2017 päivitettiin tämä nykyinen laitos 120, 330. Tai vuosi sitten leuka jo päivitettiin uuteen toiseen samanlaiseen ja koneisiin ollut. Ja Metson toiminta on aika tyytyväinen, että sieltä on aika kivasti saanut apuja ongelmatilanteissa, jos niitä on tullut. Ja onhan koneet kehittynyt ja tullut käyttää varmemmiksi. Ja tosiaan 4.10 seulaa, se on piipoverin seula, niin siihen otetaan 330 sitten virta ja pyöritetään sillä, niin se on kyllä havaittu hyväksi systeemiksi. Se on vähän taloudellisempi ja sitten tässä seula ei ole siellä kaikki pahimmassa pölyssä moottorit nielemässä pölyä, niin varmasti lisää käyttöikää ja toimivuutta sen myötä. Onnea 40-vuotiaalle Lokotrackille ja toivottavasti menestys ja jatkuu vielä seuraavit 40 vuottakin tai siitäkin pidemmälle.